Me soitamme mitä vain musiikkia, emmekä vieroksu mitään. Seuraavana kuunnellaan varsin kokeellista musiikkia, joka on niin tuoretta kuin mahdollista, sillä lähdettiin tänne radiostudiolle tänä aamuna. Mukana oli saatekirje, jossa radiorahinaa suorastaan vaadittiin soittamaan tämä taideteos. Ja me soitamme tämän erittäin mielellämme. Eli taiden musiikilla käynnistyy tämä radiorahinan päivälähetys. Kulttuuriverstaalla. Miten te luulette, että ihmiset saa kuulla kulttuuriverstaasta, jos teille ei olisi esittelyvideo? Ei tämmönen homma vetele. Ei s***na. Vatkaa. Hyvä. Kovempaa. Just sillä tavalla se tuntuu käsissä ja ranteissa. Vatkaa. Tactical load! Käsi tärähti! Ei tullut käyntistä! Edit! Engaging work stabilizer! Poikki! Oliko tässä Eikä me tää päivä. Tai näillä pärjätään alkuun. No, mitäs tuumaat? Seuraavaksi Algoritmin juuri sinulle suosittelemaa sisältöä.